Terve vuotama muu podcast-pulkse petnikepiire. Kyhte ikt jehtiminään vihkele petnektienesit, men siamma vihkele täiret, missä petnek bruhk. Muunumme johamehte ja täällä etsem lyhkeä rääriä arkebien ekonomien piire tyknan vetet. Tjääliä spåremulmia. Älkäbä spåret ja staira, missä petnekit ja bruhkat. Siht vyömme lähpan vältet, bilen vuostet, ure cykeln vuostet, ja fjälladit kuopium. Tälle älkäbä petnek spårme kuntose bieet. Ja staira Japan et ostet maan midures. Tälle ostemme osa mjökeä, teitä askide koska petnekit ja darbs. Lavaina man gjennom 24 asken spåret. Börmes jes automatiske trampkalimjemtsek biejen mangan kohpaalkam jal stipenne muotsua tuu kontuse. Älkämme spåret kosa petnek atjen otsemme. Gåret missä petnek bruhk. Tjäle mam osta 14 biejen askedyresna. Tam går det vøynet to nettbanks nei. Til gorka kuoppetnek skittie. Kihtels orret kahkene mam utnebe. Kahkem utnebe läihkan libje hynies. Nimte moittam svenska doktore sugeresne tjalama. Taatele klisjee. Ei avonnille puotia tjoaniste. Jein tjoania mahta datnem stresset. Man avonner skötta oasiestimestä. Takkares avo varki kaatolle. I bia kaikkam darbs, går det prövat nöket teine mam otna. Mahta prövat skekot, tälle veina man gjennom otna. Kanne siht ostet vilja. Mahta garmere sorret, ikke petnekspår. Pöyressä se ai pyörebä. Muistait mahta touot varjoide jes räikinä. Kichtskyhtem kiveikkalisteinia ja si jiitse mahtia. Tsek bufferkontum. Jes mi myrkiä kootsna jal bääne doktorin koikka tjur minnet, tle petne kotna. Tle sliöp toures otnolönmum julle rentoina vältet. Spår BSU-kontosa. Jes nuore, tälle hiven spåret BSU-kontosa. Tälle banka julle renton vatta ditnaan. Ja mahta vihte store 20 krona postade skahtste åtjet. Kusech jeitsat koot ja mostet, tälle jeitsene petne kotna. Imjähkeä pyörebä faalaldahka gounase nuorille. Spår fontse. Jes siht BSU-kontose spåret, mahta ai fontse spåret. Gounase gelje svarts font, kukte tjur luhkat ensilaakan fontibiire, jähtele mierjedit makkares fonte tytnan skjähta. Täällä bank nuoka spårmeriento vettiä. Kukte du petnike virtua vääntäbäskittiä, jes aiva spårme kontusnotna. Tjur muistait, mi mahta kurpetähtet tam spårme örnege mai. Mahta petnek tassat. Jes ushet fontse spåret, börme spaajet petnegid ja kuhkia morret. Metje vihte jääpiä, jal kuhkebä. Urrei abonnenti ja straimia kontoigymia mah ihbruhk. Otna HBO-kontoam mam ihbruhkvilja jukte vainama kaikk Game of Thrones episode. Urrei teinia. Ei mäksiä manjinem asksna, vala jes kuhkem nimtiä tälle naajin petnek shatta mingemes. Kauna se kelle kalti, kysne tarps petnekamta shittet. Yösetimen kaaftaan NRK. Kärja kootsna mahta löönet kärja ja plääriä luhkat. Telefonese,
mahta podcast-app lettet. Valtia meatan nistiesvussam skuulese jalbarksa. Jes osta piepmo kantinesne 14 bjejen betne kvarki nohkia. Jes visto kahkosnäiristä mahta jein piepmo steladit kaskebjejene bjejen outlen jehtele mahta pahkarit skuulesne jalbarksne. Pohks läipiem jiitse. Pyörebe ja alpabe boreläipistä. Imdarbs vilja jihtet. Alle piepmo sler. Slerebe kolmetsam kaikk piepmoista vertanisnia. Jähtam ikt vielä kolmetse kaikk piepmoista ei puortan vuotia. Nörjesne slerebe 24 store ton piepmo 14 jäpien. Slerebe piepmo kus i berikti tähriä meitä kuoreda pöpmedit. Varts heps jesmohk piepmo. 14 dårestan mahta lähpiä piepmo bjejem utnyt. Tällä jyskia tahkam döm äärebi kuhpuuresne volka hiljese åsiestit viht. Täällä kaikki rääde ei piirre substama. Ille nämte att det tjur katska skyttet. Tjur muhta it luststade tai. Kan täällä älkä besatta korkat kuhte tatne siht prioriteret. Lahko ditnan vaikalopua petnikigymeskyttet.